Sitten pääsi tämä viimeinen eli ikävin homma tässä, eli nämä ruostehommat täältä näin. Eli nämä perinteisesti nämä tunkinpaikat, mikä on nyt täällä nostajalla piilossa, mutta se on tunkattu sisään ja se on homma miksi, koska täällä on ruostetta näin helvetisti täällä välissä, niin tarvitaan ruosteet korjaamaan ja tää on vähän ikävä paikka, kun tämä benstankkikin tässä näin, niin kannattaa tehdä sillä, että tämä mistä tää ruostetta on, niin koko alue tästä näin vaan auki rälläkällä ja sitten sisäpuolelta paikata vaikka tämä reunakin, mikä tällä ruosteessa on, niin ei tarvitse hitsata tämän tankin vieressä, mutta homma lähtee sille liikkeelle, että otetaan nämä pohjamuovit ja sisälokarit tästä näin eestä pois, että päästään käsiksi ja pitää tähän nosturilla auton nyt niin tukien muualta ja ottaa nämä varret tästä pois ja sitten että pääsee käsiksi tuonne. No niin, auton tuettu keskeltä, niin voidaan ottaa nämä suojamuovit täältä eestä. No. Joo. No niin. Sen näköistä siellä oli, eli tää oli nyt se parempi puoli vielä tämän näin. Tämäkin on melko hävityksen kahdistuksen näköinen. Joo. Juu. Perus E39 tämmönen. Mikä uusi juttu. Mitä me tästä selvitään? Joo. No niin, ja toinen puoli näyttää hyvinkin samanlaiselta, paitsi että pääsee ehkä vähän vielä helpommalla rälläköinnillä, kun ei tarvitse paljon rälläköitä, kun tässä on jo kaikki lähtenyt pois, mutta tosiaan tässä näkyy tää tunkin paikka ja se, että miksi se aina lähtee tonne sisäänpäin menemään, niin tämä on vaan tämmönen tuolta yläpäästä pikkusen kiinni oleva väkkyrä, tämä tunkin tuki ja tämä tosiaan sitten tässä on tässä pohjapellissä kiinni, täällä on tämä helma pohjapellissä ja sitten kun tätä pohjapeltiä ei ole, niin kuin tässäkin tapauksessa, niin ei tämä rakenne kestä enää täällä näin. Niin. Mutta ei tässä tosiaan, mitä se näkyy, niin otetaan rälläkä kätteen ja tähän vaan tehdään isompi reikä näin ja tuolta vedetään kanssa, että saa vaikka L-muotoisen palan tehtyä peltiä, niin rälläkällä sitä pois ja tämä siistitään tästä neikeritukalla ja rälläkön jää nämä pellit pois, niin saadaan tämäkin tästä ruosteettomaksi. Ja joskus tämä on jo tosi pahan näköinen, että pitää ottaa kokonaan irti ja hiekkapuolta. Tämä näyttää siltä, että ei kukaan kerännyt korjaamaan ennen minua, niin mä näyttää ihan hyvältä, niin varmaan saa tästä alapuolta siistittyä vaan. Niin. Ei muuta kuin nyt rälläkä kättä ja isompaa aukkoa, että saadaan vähän työskentelytilaa. Ja kaikki ruosteet vaan rälläkällä veksi ja itse uutta peltiä päälle. Vaikka tämä näyttää erittäin pahalta, niin loppuksi yllättävänkin helppo korjattava. No niin, ja nyt on pari minuuttia rälläköintiä myöhemmin, niin eikä näytä jo paljon paremmalta, että iso palanen vaan rälläkällä poistettu, että saadaan työskentelytilaa ja näyttää huomattavasti paremmalta. Nyt pitää vielä tämä tosiaan vähän tästä siistiä ja nämä reunat ottaa maalit kaikki pois, että saa hitsattua sinne. Ja tässä en tiedä näkyykö tuolla nuo jarruputket tuolla, niin nämä väänsi eestä pois, että ne ei mene poikki vahinko siinä. Ja tässä on äärimmäisen tarkkana tosiaan, kun tuo bensatankki on tuosta. Tuotaan hitsaamaan niin ja pistän tuohon pellinpalan väliin, että ei mitään kviinat muuta vahingossakaan lennä tuohon bensatankkiin. Mutta rälläkäynti vielä menee ihan ok, kun on tarkkana tuossa, että ei tarvi. Mutta tää tuo tosiaan vielä siistiä, sitten vääntää vähän tuosta alaspäin, että kun se nyt täkkyy, se on vähän tuolla kallellaan tuonne päin, niin yrittää vääntää sitä takaisin oikeaan asentoon ja sitten tuosta vaan pahavilla mallataan, minkälainen palanne tuonne hitsataan aika pystyy ja sitten tähän pohjaan ja sillä selvä. No niin, sehän näyttää jo paljon paremmalta ja tosiaan tämä vaan otin tuommoisella paksulla rälläkän laikalla, niin kuin tämä hiomalaikalla ihan
reilusti vaan kaikki pois siitä ja sitten, sitten tämmöisellä piikkilankalaikalla vetelin kaikki muut ja maalit pois, että saa hitsattua. Se oli periaatteessa valmiina hitsattavaksi, että tämä puoli tässä näin. Ja itse tosiaan vaikka oletko huomannut, että ei hirveästi suojaimia välttämättä käytetä täällä meillä, mutta tämä piikkilankalaikka on semmoinen, että tämän kanssa on oltava paksut hanskat ja koko naaman maski, että näitä lankoja oikeasti lentelee tästä koko ajan. Ne on silmässä ja naamassa joka paikassa pystyssä nämä piikit, jos ei mitään suoimetta. Tuon kanssa saa olla, mutta se on ihan ehdoton tämmöisiä hommia tämä piikkilankalaikka, että sitä kannattaa käyttää. No niin, ja hitsattavaa peliä pelasta varten on hyvä tehdä muotti vaikka tämmöisellä pahavilla, että taitellaan se tosta reunasta noin, että saadaan se näköiselle ja tuolta kohdalle ja taitellaan tuohon semmonen merkki ja tämä pahavinpalan mukaan niin tehdään sitten korvaava pellinpalanen tähän näin. No niin, saiskohan se siitä? No niin, semmonen pahavinpalkka, tämmönen pellinpalalle pitää nyt leikellä. No niin, se sillä lukkopihdellä asentettuna paikalleen tuo leikattu pellinpala, niin nyt tästä voi ruveta hitsauskoneella rätkimään kiinni sinne. Sitten tähän pohjaan, vaikka palanen vaikka samalla taktiikalla. Riittääkö tämä mun mahvi? Tää vittua. No eihän se riitä. Perkele. No niin, nyt kun on se pellinpalanen leikitty tähän näin, niin se on aika hitse tähän paikalle. Ja tännehän tosiaan sisälle ei voi jättää tällä paljasta peltiä niin kuin nyt, että muuten se ruostuu välittömästi. Ja sehän on ihan juuri oikea ratkaisu, jos käyttää sellaista Velcro primeria, mikä kestää hitsaamiseen ja siitä pystyy hitsaamaan läpi, mutta sen puutteessa pystyy käyttämään ihan sinkkimaalia, niin kuin mullakin on, että se on melkein se on melkein perus sinkkimaalia se Velcro primeri, mutta se on vähän hienompaa, mutta meillä on tämä tosiaan täältä sisärakenteet sinkkimaalilla tähän näin ja tuo pellin sisäpuoli kans ja mä oon tosiaan kans taas uudestaan sillä piikkilankalaikalla käy uudestaan läpi tuon sisältä, että siitä on kaikki turha irti, niin ruiskitaan tätä tonne sisälle ja sen pellin sisäpuolelle ja sitten kunhan kuivunut voi ruveta hitsaamaan paikalle. Ja siinä on tosiaan tuo korjauspellin palanen ja siihen tein aukon tuolle tunkinnostopaikalle. Se on vain tällainen suuri piirte, se pitää sitten laitella kohdalleen tuohon, hakata ja rälläköön ja hitsata sen sopivaksi. Sitten on muuta tuonne reikä, tässä saa tulppa hitsattaa tuon paikalleen, koska tosiaan niin kuin sanoin, niin tuo tunkipaikka ei toimi oikein, ellei se ole tiukasti kiinni tässä pohjapellistä, niin tosiaan sitten noita reikiä hyväksi käyttäen pystyy hitsaamaan sen kiinnittävän pohjapellin tuohon tunkin paikkaan, niin sen takia on reijät on siinä, mutta ettei tämä alkaa tosiaan ruostu heti tuota sisältä, niin pistän tännekin sinkkimaalia tälle puolelle.
Valumista ei tässä tapauksessa tarvitse välittää, niin voi pistää vaikka vähän reilummin kerran. No niin, ja se on nyt siinä hitsattuna ja ei se mikään aivan nättemmän näköinen ole, koska täältä alapuolelta käsi on todella vittumainen hitsata, kun sä niin hitsataan ylämäkkiä, kun sulaa metallia, niin se tykkää valua alaspäin sieltä, niin se ei ole nätin näköinen, mutta se pitää vähän sitä rälläkällä parannella, niin se on sillä selvä, että seuraavaksi pistää maalia päälle, kun tämä rälläkällä parannellaan tuosta, mutta se on nyt siinä ja sitten seuraavaksi tuo toinen puoli. No niin, ja tällä puolella on sitten tommonen ongelma, että niin kuin sanoin, niin tosiaan monesti tämä tunkin paikkauskohta tai niin kuin sanoin, niin tosiaan tuo tunkkauskohta monesti tässä sisäpuoleltakin vähän ruostuu ja niin näköjään kun mä väänsin vähän alaspäin, niin se tuli niin kevyesti tuosta oikea asenta, että piti kurkata tuonne tarkemmin ja sieltä se on ruostunut, että tosiaan tämä alapää tuosta käyttää irti ja korjata tuo ja sitten vasta tällä puolella näköjäänkin vähän enemmän hommaa mitä tuo toisella puolella, vaan ei se haittaa. No niin, ja tämä oli oikeastaan ihan pakko hiekkapuhaltaa, että mä olin sen verran hapettunut teistä, kun nyt tämä pitäisi saada aivan semmoisen hopean väriseksi, että mä ihan tuohon harrastajaautoon vielä keleputtaa sitä, mutta kyllä tämä tähän kelepää, mutta kuten huomaatte, niin tässä roostassa on tosiaan pieniä kraatereita ja meidän iäisyystyön hiekka puhaltaa se ruostenotte kraatereiden puhalta pois. Tämmöisiä pieniä mustia täpliä tässä näkyy, että mä en aivan vielä täydellinen oo tosiaan, mutta nakataan tähän happopohjaa päälle, niin se happo pitäisi muuttaa tuo ruoste semmoiseksi ja lähde kraaterin pohjalta leviämään, että eiköhän tämä siihen kelepää, mutta tosiaan tämä oli sen verran pahasti ruosteessa, että oli pakko hiekka puhaltaa, että ei sitä voinut jättää tuommoiseksi vaan. Eikä se nyt, että hitsataan takaisin paikalleen ja pistetään sitä happopohjaa tuohon, sotketaan tänne näin, niin eiköhän tämäkin palaa. Niin. No niin, ja hiekkapuhallusta puheen ollen, niin piti tosiaan tätäkin puolta täältä hiekka puhaltaa ja varsinkin tämä alue täältä piti hiekka puhaltaa. En jaksanut ruveta koko tätä vitun nurkkaa uusimaan, kun tosiaan se olikin vähän täällä pidemmälle tuo ruostelevy, niin mitä mä aika aluksi katsoin, niin tästä piti vähän leikennä matskua pois tästä alueelta ja en jaksanut ihan vähän loppuun asti, niin on tosiaan nyt hiekkapuhallista tuolta nuo ruosteet pois, että se nyt on siinä mielessä ok. Että ei, mutta se, että aina vaan jos pystyy järkevästi, niin kannattaa enemmän aina leikata se ruoste pois, niin kuin minäkin tein tässä. Että sinänsä sitä, tässäkin vaikka nyt iso palainen puuttuu peltiä, niin saumaa eikä sitä varmaan tullut kuin sentti pari lisää. Että se on paljon helpompi tuolla hitsaamalla niin poistaa se ruoste kumminkin ja varmempi lopputulos. Mutta tässä nyt vähän kumpaakin, että hitsaa mistään hiekkapuhallusta, mutta nyt tosiaan tämä tuohon ja tänne hitsataan palanne. Uusi palanne tähän tukkeen, niin aloitetaanpa siitä nyt, että tämä homma etenemään. Tässä saadaan vihdoinkin tätäkin nurkkaa takaisin kassaan päin.
No niin, sepä on siihen hitsattu ja välttämättä nyt taaskaan hirviä nätiltä näytä, vaan kyllä se siinä toimii. Ja tosiaan leikkasin vielä tähän äskettäin tuo pellin palasen ja hitsin senkin paikalle, että alkaisi olla tosiaan sisämaalia valmis, mutta pistän tosiaan sitä happopohjaa tuohon kohtaan ainakin, missä oli hiekka poholettu ennen kuin pistää vaikka sinkkiä tonne sisälle. Ja sitten se on vaan tuohon pelti päälle ja sillä selvä, että tämä homma oli siinä. No niin, mulla on Automalit.netistä tämmöstä Troton-merkkistä happopohjaa, niin sekoitetaanpa tätä pieni erää tuohon. Tätä ei tosiaan paljon mene, että mä vaan ihan vaan sitä ruosteen neutralisointia varten, että se ei lähde tulemaan. Paljonko tässä oli? 2:1. Täällä on niin kylmä, niin pistetään pikkusen jämympi suhe, mutta ei tosiaan tuo enempää tarvii. Ja puolet tuosta tätä näitä vähän enemmän tosiaan kuin kylmä keli on. Niin merkataanpa. Joni justiinsa. Noin. Tää kovetetta voi välillä vähän kelin mukaan annostella, että täällä on kuin 5 lämmintä enää, niin voi vähän enemmän pistää. Ja sitten tämä voidaan tämmöisellä pensselillä vaikka sotkia paikalla, ei tarvi ruiskua sotkia tätä varten. Auton pohjasta kyse, niin se ei paljon haittaa, jos siellä joku pensseliilläkin jossakin maalin pahalla on. No niin, ja tosiaan sitten yleensä säilyy aika pitkää aikaa tässä, toista tuntia tässä purkissa tällä, että se ei vielä jämähä, mutta sitten kun tuonne auton pohjaan se pistää, niin se kuivuu melkein välittömästi. Niin tosiaan, kunhan pistetään vielä se viimeinen pelti paikalla, niin ei voi vielä ulkopuolelle sotkia tätä sinne peltipintoihin kaiken varalta, niin ei kerkiä kuivahtaa edes ennen sitä tämä maali. No niin, se on semmonen ja ei se mikään maailman nättei oo, kun helvetin nopeasti rätkitty läijää, mutta tämmöiselle autolle kelepaa, ei tää maailman nättei auto muutenkaan oo. Niin se on siinä ja porasin vielä noille pohjamuovin kiinnitysreijät tuohon noin, niin nythän se voi rätkiä maalit päälle tuohon noin ja alkaa olla hyvinkin loppusuoralla tämä homma. No niin, ja varsinaisen maalilla sitten käytetään tämmöstä Epoxy Primeria ja toivottavasti mä nyt ei jämähtänyt tänne purkkiin, tämä on jotakin vähän vanhaa, mutta käytetäänpä tätä näin ja joo, näyttää vähän sekoittaa siellä. Ja tehdäänpä tuonne purkkiin ja käy hirviästi ja tähän normaalisti jos ruiskutetaan niin pistettäisiin oheinintakin sekkaan, mutta nyt mä pyyhin vaan pensselillä tonne pohjaan. Ei tarvi siitä. Perkele, mulla sotkautuu sormet. Ja tähän 1/10 pitäisi pistää kovetintava. Taas kun kylmä keli, niin saa varmaan pistää vähän enemmän. Saa siitä purkki auki täältä. Perkele.
Mitä? Se on kuivannut. Totta, tämä ei oo kuivannut. No niin. Hän tosiaan tätäkin ylimäärä kun kylmä keli, niin onpahan ainakin, että kuivuu. Tahtoo olla kun on kylmä keli, niin se vaatii enemmän koveitetta nämä näin. Tämä tosiaan se epoksi on nyt se pääasiallinen juttu, koska nämä epoksi sinetöisen pinnat, että tästä ei tosiaan mikään kosteus tai semmonen mene läpi tuosta epoksista, niin tämä tekee sitä pinnasta. Pistäpä vähän. Tämä tosiaan estää se, että se kosteus ei saa päästä siihen peltiin vahingoittaa, kun siinä jos jotakin spraypullosta jotakin matskua pistää, niin tahtoo olla, että niistä oikeasti menee kosteus läpi ja se pelti rupeaa siellä maalilla ruostumaan. Mutta tämä epoksi on semmoinen, että tämä niin sinetöisen pinnan, että sinne ei pääse, jos tämä maali ei mene puhki ja siellä on puhas pohja alla ja maalia joka paikassa, niin se ei sieltä pääse ruostumaan ennen kuin se maali menee puhki jostakin kohdasta. Niin tämä epoksi on siihen hyvä. Ja tästä eteenpäin meikän nauhoitukset oli jostain syystä korruptoituneet, eli tuon epoksin pensselöinnistä ja sen päälle kiveniskun massan ruiskutuksesta ei ole yhtään videota olemassa. Kerkesin jopa pistämään sisäalukartin paikalleen ennen kuin huomasin ongelman. No, tässä sitten ollaan muuten valmiiseen ruostekorjaukseen ruskuttamassa kotelusuojaa sisälle. Tämä on erittäin kriittinen vaihe, sillä vaikka sisäpuolella onkin sinkkimaalia, niin se ei yksissään riitä suojaamaan sisäpuolta ruostumiselta. Mielellään sinne kannattaisi yrittää ruiskuttaa vaikka tuota samaa 2K-epoksia sisäpuolellekin, mitä ulkopuolelle pensselöin suojaamaan ruosteelta, mutta se on sen verran hankalaa tehdä, että tyydyn nyt vain kotelusuojaan. Sitä saa sisälle ruskuttaa niin paljon, että valuu pihalle joka raosta reiästä, ja kun se on tehty, niin suojamuovit takaisin päälle ja homma on valmis. Mutta kun mä tarvin sun apua tässä. Mihin? Nosta nyt ylös sitä saatana autoa. Mene sinne auton alle. Justi. Ja pistä se putki sinne perämurikan alle pystyyn. Ei oo pystyssä. Työnnä eteenpäin. Ei oo pystyssä. Se on ihan vino. Tämä ei oo tämä maa kovin tasainen, saatana. Nyt tuo alta pois. Ei no ihan vino. Jospa se sen verran pystyssä. Niin muuten, ota ylös. Se oli vittu suorassa ja ite keskit saatana liikuttu. Onko nyt? Pukkaa vähän yläreuna eteenpäin. On. Joo. Nyt. No niin, tuolta pois. Vittu, tämä on yhtä vinossa kuin äsken. No nyt se on taaksepäin. Epäilenköhän, että tämä nyt pitää ainakin ottaa videolle se siitä putoaa se auto. Niin. Mä sanon, että mä en halua yhtään tehdä, mutta kun mä keksin miten tämä onnistuu järkevästi. Niin sä menet mennä vielä sinne auton alle. Mä meidän kurkkia nuo muovit. Tämä menee läpi. Hei, no. Ei mitään. Mitä? Ei, kunhan. Hei, sun heilu. Siitähän puuttuu muuten se yksi muovi vielä muuten. Mikä muovi? Tuohon sisempi muovi. Mikä tulee niiden linjojen päälle. Joo, ei tässä ole ikinä ollut. Ei ole uutena, ei ole lisää varusteita. Niin minun aikana. Jämysti tuo uusi. Noniin, toinen puoli. Vittu mä en tuo alle meistä. Peräsin tähän uuteenkin osaan reijät noin. Viimeisen päälle teen.
Pystyykö tällä zoomaan? Meinaatko ihan kaikki raskia laittaa? Ja siinäpä oli ruostekorjaukset. Seuraavassa videossa vaihdan vielä narinahlat uusiin ja teen loput pikkufiksaukset.